Keskikropan kehittäminen kuntopallolla ilman, että sitä heitellään mihinkään. Ja lähtee istumaan nousut, pallo joko leuan alla tai niskan takana. Voi lähteä. Pallo kiinni kropassa. Hyvä. Kymmenkunta toistoa tässä vaiheessa. Ja tehdään liikkeet taas jatkuvana ja saadaan vähän aerobistakin vaikutusta, että vähän syke nousee. Kasvattamalla määrään saadaan harjoituksesta rasittavampi. Ja vatsalleen vaihdetaan kaarijännitys, pallo käsissä, selkälihasliike. Hyvä, ja vaihtakaa pallo jalkojen väliin, sama liike. Joutuu vähän lähentäjätkin töihin. Ja jatkuu saman tien. Hyvä. Seuraavaksi vinot, vatsat, pallo edelleen jalkovälissä. Selällään jalat joko koukussa, jolloin helpompi, tai jalat suorana, jolloin haastavampi. Puolelta toiselle. Hyvä puristus, saa saman tien tehdä. Hyvä. Tässä huomaan, että Emil tekee raskaamman kautta jalat suorina ja Erika tekee helpompana. Miten voi säädellä voimat? Jalat koukussa. Hyvä. Ja vaihdetaan liikettä vatsalleen, pallo käsien välissä ja vinot selät. Siirrä palloa puolelta toiselle. Hallittu matka. Nosta keskellä oleva esteen yli, sivulta sivulle. Vinot selkälihakset. Jatkuva liike. Käy reunalla ja jatkaa. Hyvä. Jatketaan keskikropan kiusaamista ylhäällä. Jalat vähän reilu hartian leveys. Tuo pallo varpaan kohdalta toiselle puolelle varpaasi. Mahdollisimman laaja liike. Samalla syntyy U-kirjain niin kuin väärinpäin ja seuraavaksi me tehdään U-kirjaan oikeinpäin. Eli nyt lähtee ylältä liike ja heilahtaa toiselle puolelle, heilahtaa toiselle puolelle. Eli U-kirjaan oikeinpäin, Emil vähän nopeampi heilautus, nyt ei tarvii ihan niin alalta hakea. Heiluri polvien korkeudelta alalta, kuitenkin että se heilahtaa pitkälti ylös, niin tulee venytys siellä ylällä. Hyvä laaja, kun liike kiihtyy, niin joutuu tekemään töitä enemmän. Hyvä. Lisätään haastetta. Emil tuu metri eteenpäin. Iso pyöräys just ja päätyy aina ylös ja takaisinpäin. Ja sitten kun löytyy juoni, niin vähän tehoa lisää, niin tulee kylkiin ja sinne sulle tiukempaa venytystä. Laaja pyöräytys. Hyvän näköistä. Tää on vähän kuin naisvoimistelua. Hyvä. Ja yksi tehdään kyliltä ennen kuin tehdään punneruksia. Kylkiliike vielä. Kädet ylällä. Hae sivulta. Pysy sivulla. Hae sivulta. Ja koko aika pysyy tässä kyljet. Ei kumarella minkään muualle. Kuinka pitkälle pääset, että se säilyy hallinnassa, että pysyy rehellisesti sivulla. Kylkilihaksia kiusataan. Hyvä. Ja loppu Emil näyttää meille vielä kuinka punnerretaan pallon avulla. Eli kekaksi kädet pallolle, punnerukset ja loppuun jalat pallolla punnerukset.
Hyvä. Ja sama sitten pallo varpaat. Eli joutuu keskikroppaa olemaan tosi aktiivinen, että pysyy liikehallinnassa. Hyvä. Ja se oli siinä.